Tänään ollaan Sastamalan perinteisissä timanttikisoissa. Keli suorastaan hellii. Hellerajä lienee paukkunut, juurikaan ei tuule. Etusuoralla myötänen, eli oikein hyvät olosuhteet juosta kaikille. Satasella, Iina ja Satu mukana. Sitten 1500 metriä juoksevat pojista Patu, Aapo, tytöistä Venla. 400 metrillä on mukana miesten puolella Kalle ja naisten puolella Kiia ja Iina, joka juoksee kesän ensimmäisen nelkon. Kiva olla kisoissa tällaisella kelillä. Ei voi valittaa. Toivotaan, että tulee hyviä tuloksia. Turn tonight.